No niin, moikka, se on Jode täällä taas. Nyt on taas serveri-esittely Hanska PvP. Tää on se sama serveri, mutta sitten vaan PvP, eli mä teen nyt uuden tällasen videon. Eli siis tää spawni on sama. Mä näytän vielä kuitenkin. Täällä on säännöt, neuvottelukeitä. Sitten kauppa. Tässä tällainen. Sitten vipit. Näinkin voi käydä kattoo itse. Nämä kaikki muutkin. Ja sitten ylläpito. Jep. Nyt mä näytän vähintään spawnia taas. Aha, nyt tapahtuu jotain. Kullakaa. Noin. Eli siis tällainen. Ja sit tuossa on tällainen mansikka. Ja tän tähtyy vissiin parkour. Mä en muista oliko tää sillä vielä. Eli siis kun... No. Miksi tää alkaa? En tiedä. No niin. Sitten kun tästä hyppää tän alas. Niin tässä alkaa PvP. Sitten vaan hakkaat porukkaa tässä silleen. Ja sitten kun ne kuolee, otettikaa mä ajattelin, että nää ei vaikka humea. Ja sitten mä näytän nää kitit tässä. Kit. Vaikka aloittelija. Se on tällainen. Tää on hieman OP. Sitten kit. Kit PvP. Tällaiset kamat. Sitten kitit vielä. Kit eli siis normaali pelaajalla on toi aloittelija ja PvP. Koalvipis tulee tää. Aha. Sitten kit redstone. Tää tulee redstone vipissä. Redstone vipissä on myös toi koali. Ja sitten kit mansikka. Tää on tää vippi. Jossa tulee tällaista. Kaikissa on samat armorit, koska niistä ei saa tehtyä parempia sillä. Kun mä en ymmärrä miksei se toimi sillä hienosti, että laittaa vaikka Protection 50. Kun se ei toimi tuossa Essentialissa siis kai. Tai siis siellä missä me laitettiin nää, mutta okei. No joo, kuitenkin se on sitten moro ja tulkaa pelaamaan. Jaips.